kyykky murha, mirha. Työ ei ole kärsimyshuippu, vaan työ rauha. Kärsimys puhdasta valetta kuin huume, piri torilla siitä todistaa. Sitä aina sanotaan, että kauneus on katsojan silmässä ja ihmisen sisällä ja varmuuden vuoksi ihan helvetin syvällä. Nyt vaan ne laihat läskit ja rumat ja valehtelevat huoret, jotka tästä lähtökohdasta manipuloivat uhrejaan uskomaan itseänsä tehostetusti. Ne, jotka syyttävät pilkunnussijoiksi toiseen ja itse nussivat kirjaimia, ovat unohtaneet sen, että myös työkyvyttömyyden ja eläkkeen kaikkine herkkuineen ja etuilevine etuineen on mahdollista olla täysin muuten työkykyisen oloisella papilla. En Rion karnevaaleissa kaipirinha päissään hulluhuora kainalossa, jolla perse leviä kuin jolla ja mieli kuin paavin hymy kardinaali munauskololla. Rytmi veressä kuin huippukirurgilla ristiluussa, kokainidialyysissä. Kello 7.18 aamulla töihin valmiina sodassa. Ja henkilö voi olla Suomessa, vaikka näyttäisi olevan Brasiliassa, tai vapaalla, vaikka näyttäisi olevan vankilassa, kuin Afrikka karhulassa. Tai paperi voi olla rahaa, missä köyhät makaa, tai paperia vaan. Ja väärennöksen tutkija kone voi olla väärennetty itse, kun lihatiskin missi sissi ja vittu jopa miehellä apilla tutkittu robotti. Pistooli dronesta ladattu. Lakilla hutkittuja syyttömiä syksy kiristää peitenimellään ilmastomatsi. Dialyysin tekijä Saimaan iilimato satsi ihan mitä vaan voi olla, koska asia kun asia aina kuitenkin nähdään kokonaisuudessaan oman itsensä kautta, se aivokirurgia. Parempaa sanaa eikä mitään samaistumismahdollisuutta ole toiseen, koska muutenhan kaikki olisi miehiä, taksikuskeja ja naisia, merkonoomeja ja homoja, rikkaita ja missimiehiä, pedofiileja, valehtelijoita ja kuninkaiden kuninkaita.